Harri Myllymetsä. Huomenta. Joo, kyllä mä olen Suomen olympiajoukkuessa, joo. Joo, kyllä se käy. Onko? Joo, tavataan kello 12. Jes, kuulemme. Rau, oliko se Kari-Pekka Kyrö? Häh? Mitä helvettiä, Paavoan petäjä? Mitä sä mun sängyn alla teet? Oot sä ollut siellä koko yö? No etpä tainnut odottaa. No täytyy kyllä myöntää, että ei. Mitä sä mun makuuhuoneessa oot? Korjasta, että sillä ei ole mitään merkitystä. Oliko se Kari-Pekka Kyrö? Kuka? Älä leikki typerää. Don't be so stupid. Oliko se Kari-Pekka Kyrö? Siis... Puhelimessa. Oliko se Kari-Pekka Kyrö? Ei, kun se oli toimittaja. Sovittiin haastattelu. Se tarkistetaan varmasti operaattorilta. Korjasta tässä vaiheessa sana operaattori. Onko vessa täällä? Joo, mut... Mitäs te olitte täällä tekemässä? Mä asun täällä. Mä olin nukkumassa, jumalauta. Mikäs purkki tämä on? Disperini. Sepä nähdään. Lähtee labraan. Ja mikäs pullo tämä on? Partavettä. No korosta, että niinhän te sanotte. Sekin lähtee labraan. Rau! Hei Paavo, mitä tää nyt oikein on? Korosta, että kyseessä on tässä vaiheessa vasta epäily. Epäily mistä? No missä keittiö on? Jaha. Mikä se tämä purkki on? No niin. No siinä on B-vitamiini ja toi on C-vitamiini ja toi... No hetkinen. Noin. Mitäs tää on? Ne on kalanmaksaöljyä kapseleina. Teidän vuoksi sitä toivoa kyllä, että varmasti on kalanmaksaöljyä. Lähtee labraan. On se. Mitäs punaista tässä muovipullossa on? Nyt haisee pahasti. Minä korostan. Nyt kannattaa olla rehellinen. Korosta, että se rehellisyys kaivetaan nyt esiin. Se vannon, että se on ketsuppia. Vai ketsuppia? Ketsuppia. Lähtee labraan. Korosta. Kyseessä on vasta epäily, mutta nyt kaivetaan kaikki syylliset esiin varmasti. Epäily? Mitä helvettiä? Epäily? Mistä? Korostaisi sitä, että kannattaa pitää turpa kiinni, kun B-tulokset ovat varmistuneet. Kiitos ja näkemiin. Ai niin, minä varoitan. Muistapa, että minä tarkkailen teitä kaikkialla. Minä seuraan teitä, kun te nukutte. Olen peräkontissa, kun te ajatte harjoituksista kotiin. Valeasussa naamioituneena väkijoukossa. Minä olen kaikki, enkä kukaan. Ettekä koskaan voi olla varma, kenen kanssa te puhutte puhelimesta. Vaihdan ääntä ja ulkonäköä nopeammin kuin silmä räpsättää. Sinä ja koko Suomen olympiahiihtojoukkue. Korjaan. Koko olympiaedustusryhmä aina johtoporrasta myöten. Olette seuraavat 2 viikkoa elämän tehtäväni. Kiitos ja näkemiin. Korosta sanaa kiitos.